Päivää taas kaikille pelaamokeveet tänne tervetuloa uuden testivideon pari. Meillä on testissä ananaslimppari, tai siis ananaslaitti. Ja sitten meillä on tässä maista ajo, 8+. Maku, 9+. Joo, tässä on tähän pikainen testi. Kiitos kun katsoit. Ja moro. Mennään enää seuraavaan videoon. Ehdotelkaa muuten, mitä videoita tai minkä videon mä voisin tehdä viikonloppuna ja haluttaisiin tehdä vielä live-striimää jossain vaiheessa. Joo, kiitos moro. Mennään ensi videossa. Pistä liikeistä, jos haluat lisää testejä. Kiitos. Moro.